Lähdetään Lappiin. Lauantai-aamu. Kalapihvi. Lämmitettiin rehuja. Onkimiehen kalapihvi. Siinä on meidän matkailuauto. Meillä on hyvä seisova pöytä. On varhainen sunnuntaaamu. Olla menossa Lappiin ja pysäyttiin Petäjäkoski. Täällä on. Lapissa on nyt pihlajas paljon marjoja. Tässä on se koski. Voimalaitos. 20 metriä pudotusta. Paino 90 tonni. 100 kerrosta minuutin. Se oli tämä turbiini, niin kuin laivan protka. Tässä on nämä voimalaitoksia. Sitten tuolla on porttipahdolta loka. Siellä on voimalaitoksia taajas. Sama vesi tekee sähkö monessa paikkaa ennen kuin pääsee mereen. Tää on mielenkiintoinen, kyllä me tosta mennään ohi, mutta ei ole noita voimalaitoksia, että niitä on noin paljon. Nyt sieltä rupes nousemaan joku sumu. On sunnuntai-aamu, Petäjä, Skoskella, aamupuuron valmistus, tämmönen pikapuuro. Rupes sumu nousemaan. Seisovasta pöydästä aamupuuro. Meijä on vähän tuo yöpymispaikka sekaisin, mutta ei haittaa. Siinä on aamupuuro, kaurapuuro ja karnikka, väkevä karnikkamehu. Ja sit siihen pistetään karpalo ja tyrni ja mustikka. Mulla on tämmönen sekoitus tässä. Mustikoi kerätä ja karnikka lisää. Siellä on aamupuuro, pikapuuro. Hieno paikka, mut hiukan sumune. Täällä on ruska jo alkanut. Rovaniemi on tullessa. Hauska tapahtuu. Kello noin 8 sunnuntai-aamu. Tiellä kova liikenne molempiin päin. Näin joutseni, ajoi auto parkkipaikalla. Läksin kävelle yli tie. Jouduin odottamaan, että tulisi sopiv väli. Ei helppo, kun auto kulkee 90. Eli 4,5 sekuntia 100 metriä. Ei kukka hiljen, mut jos olisin poro, olisin päässyt paljon pikemmin. No, sumu ei tässä oikein näkyä. Tai ihan Rovaniemi ennen. Odotust. Ol vaan minuutin verran. Ehti joku mersukuski soittamaan poliisille. Täällä mies ylittämässä tiet. Näyttää vaaralliselta. Lähisuojatie kilometrin päässä. Kuvaessaan takka kuului kohtelias naispoliisi. Hyvää huomenta. Tervehdys. Hyvää huomenta. On päästy tulemaan turvallisesti tie yli. Vastasi, ei tässä ole alitusta. Jutelti mukavi, kuten Lapissa tapaan. Siellä on pelastusharjoitus. Koskipelastusharjoitus. Olla vikakönkällä kahvilla, teellä. Tässä on tuttu. Täällä on ruska alkaa nyt sitten jo. Koskipelastusharjoitus.
kanootin vielä menemään myöhemmin sinne harjoituksiin. Tää on tää pikakönkkö Perhukolasta ja menee hommiin. Paikallinen rovaniemeläinen. Täytyy syvällä kahlata. Pian varmaan heittää siitä. Sunnuntai-aamu me ollaan ylösmenossa ja tavattiin tämmöinen paikallinen perhokalastaja. Joka vastavalo ei oikein näe. Perhokalastaja. Mikä tynkkä. Meitä. Katso, et huomataanko. Sillä antenni. Kiltti haula on. Joo. On. Ruska on aika hyvä nyt jo. Mennä raskas kamala. Niin tämä on Riastovaara. Siellä on mastoja. Meillä on tässä polku mennä raskas kama eli Lettuvaaralle. Siellä on jo puolue. Onko se mustikoi vielä? Erikoinen tuulenpesä tuolla roikkuva roksa. Tästä on hakattu tämmöisen siemenpuosentto. Kyllä. Se on juolukkarusko. Siinä on juolukkarusko. Kanto. Siellä on mustikkarusko. Ja Lettuvaara siellä. Siinä on mustikkarusko. Mustikka on vielä hyvä syöntikunnossa. Ja hieno kanto. Taiteellinen. Luonnon luomaa. Rumasta hakkuaukosta tuli nätti. Tuottoisa marjamaa. Se on niinku ilves tai leijona tai mörkö. Kova. Täällä on näitä kantotairetta ja vaikka kuinka paljon. Ja ruska, maaruska paramelis. Kantoja katsellessa maailman murhet muualla, luonnon luomaa, leppoisasti katselen. Siinä on nattaset. Ruskan värit valloittaa. Lettuvaaralle nousemme.